kaikki, täällä on taas Levi ja Loni. Ja tässä videossa me otetaan totuus vai tehtävä haaste. Täällä on mukana yksi meidän vieras. Samuel! Ja me täällä tänään sekä haaste video, totuus tai tehtävä haaste video. Ja me voidaan jo se aloittaa. Ja jos ei tee totuutta vai tehtävää, jos ei kerro totuutta tai ei tee tehtävää, niin saa rangaistuksen. Niin, ja me saadaan keksiä, mitkä rangaistukset on. On joka kerta eri rangaistus. Ja nyt me voidaan aloittaa. Joka kolmas. Jos mä aloitan. Levo aloittaa. Leonidille. Tehtävä sulle. Tehtävä. Selvä. Mikä tehtävä mä saan? Ota lippis ja pane selaa maahan. Tästä. Ja nyt pue. Niin kuin joku orja. Ja nyt sun vuoro. Totuus tai tehtävää. Totuus. On helpompi. Mä keksin. Tämän voit auttaa keksitä totuuden. Keksi. No, Totuus. mieti jota se ei ole vaikka kertonut sulle ja joku salaisuus. Osaatko sä keitata? Kyllä mä osais keitata pikkasen näin tosi hyvin. Näistä meille. Tässä on keittilautaa. Mä voin näyttää, että mitä mä osais keitata. Mut mä en osaa keitata ihan mainiosti. Katsotaan kuinka hyvin. Mä yritin tois keittaa. Niin keittaa. En oo ikinä. Jatka Keittaa. vaan. Kuvaus on päällä yhä. Anna proovaa. Ota vauhtia. Irti. Ota vauhtia. Ei kun niin. Anna. Älkää nyt tapelko. Katsokaa kuinka keitetään väistyy. No mä voin näyttää nyt. Ota takas. Mä voin näyttää. Eikö näin? Näytä meille. Näytä näyttää. Mä voin näyttää. Hei. No jonkinlainen. No niin. Jonkinlainen se tuli. Nyt sun vuoro keksii. Eiku Leville. mun vuoro. Mulle. Samuel Vai- keksii mulle. No joo. Keksii. Totuus vai tehtävä? Voitko sulla tehtävä? Heitä on saappaas tonne pusikkoon. Ja hae se yhdellä jalalla. Lev, heitä yksi saapa pusikko ja haise yhdellä jalalla. Lev. Lähemmä. Tuttu. Näin katso. No, nyt heitä siihen. Ja minä hakeen. Yhdellä jalalla. Hänen vaan. Kato, mä radasin tällä koko videon. Noniin. Mitä löysit? Voisitko lähteä? No minkä sä löysit? Sammakko. Tää on kokoinen sammakko. Näytä mitä se on. Hei. Mä haluaisin nähdä sammakko. Karkosta se. Joo. On hiile, sun vuoro. Ja nyt me voidaan jatkaa. Jatketaan. Se on mun vuoro. Ei vaan mun. Tässä oli pikku ongelma. Nyt myös sun vuoro. Mä näin sammakko ja me mentiin kattoon. Alkaa siitä välittäkö. Ja Noniin. nyt on taas mun vuoro. Samuel, totuus vai tehtävä? Mulle. Se on teet mulle. Ei vaan se saa päättää. Samuel, totuus vai tehtävä? Tehtävä. Ota. Okei, tehtävä. Joo. Käy raapi kädellä tuota puuta. Ai munko pitää raapia puuta vaan. No tee puulle. Näin. Nyt täntätään toisinpäin. Tolle isolle puulle. En saa. Elikkä Samuel otetaan.
Se kuvat Laita könseen. Moi! Moi! Kuvat vaan meitä. No niin. Raapin näin. Tähän on ihan helppoa. Mä haluan nyt kuvata. No niin, Samuel. Minkä... Niin mun vuoro. Lev. Totuus vai tehtävää? Totuus. Osaatko sä ajaa autolla? Minä? Kun me oltiin mummulassa tuolla Venäjällä, me oltiin mummun... Papan tiellä me peruutettiin, ajettiin eteen ja tässä äsken kun me oltiin jotain 8-vuotiaita, me ajettiin äidillä, peruutettiin ja painettiin kaasua. Kyllä mä osaan. Tää tosi hyvin. Sinun vuorosi. Leonidille. No. Sä saat... Kysy multa totuus vai tehtävä? Totuus vai tehtävä? Tehtävää. Niin mikä? Tällä Mikä kertaa. tämä tyyppi saa tehdä? No tää on helppo. Heitä lippispussikko ja haase. Taas on melkein sama. Ja kuesse. Niin. No niin. Aina Lev tai Leonid saa lisätä jotain se ei jo... No mä kärsin just äsken, kun mä kastelin mun... Haluatteko te nähdä mun sukkaa, kuinka se kauhea on? Se jää läpi. Siellä se Leonid kympii. Ja nyt mun vuoro. Samuel vuoro. Ei vaan mun. Levin vuoro. Leonid! Ei, jomman kumman teistä. Levin. Totuus vai tehtävä, Leonid? Totuus. Onks se totta, että sä oot joskus koskenut gekonia, eikä liskoa? Tai nähnyt liskoa? Mä oon nähnyt liskon. Koskettaa liskoa, mä en muista onko, mutta liskoa mä oon nähnyt. Ja me ollaan siis kumpikin nähty liskoa ja me ollaan kosketettu. Iissä kosketettiin ja täällä oli tunnin ajaa Tampereelta me nähtiin. Me oltiin metsässä, se oli liskon pesee, me koskettiin niitä pikkusen. Ne oli jotain tän kokoisia. No niin mun vuoro! Syöttiin. Samuel, totuus tai tehtävä? Totuus vai tehtävä? Oh no. Mä haluan nyt kuvata. Mä voin olla nyt kuvaaja. Totuus vai tehtävä? Totuus. Osaatko ohjata skuutteria? Mä siis miettiä siis. Joku venettä siis. Osaatko? Samuel, osaatko ohjata venettä? No jonkin lailla. No me kerran Iissa oltiin veneilemässä. Onks ja tää me joku tarinatuokio? Ei vaan kerran kun me oltiin Iissa, me saatiin mennä yhden veneen kyytiin ja No niin Samuel, Tää sun tulee vuoro. YouTubeen. Sun vuoro Samuel. Tää on YouTube eikä mikään huvipuisto. Niin. Samuel nyt sun vuoro. Leville. Niin. Oh no. Tää on oikeesti hyvä. Mitä? Kaadut tonne. Mene ja kaadu pusikkaan. Heippa! Tää tapuu kokonaan. Kaadu siihen. Sä osat mun uudet vaatteet. Okei. Kaadu eka. Sä voit vaan nopeasti. Kaadu. Sä voit myös nopeasti kaatua. Sä voit vaan nopeasti kaatua. Kaadu vaan. Mä voin itsekin. Kaadu. Jotta housut ja takki ja kaikki kastuis. Ei vaan se voi vaan. Ottakaa toi. Niin tippuu. Samuel, sun on pakko kuvata tätä. Samuel. Älä! Kaadu! Kaadu jo, come on. Vielä! Kaadutko?
Ei, tää oli liian kauhea. Ei. No niin, Lex, sinun vuorosi. Eiku, Samuelin vuoro. Multa ei tarvitse kysyä. Joo, Samuel. Ei vaan mä päätin toi jotain jompikumpi teistä. Leonid. Niin. Niin. Hää. Mitä sä päätät? Hää. Kuka? No niin, mitä sä päätät? Leville vai mulle? Sun vuorosi on. Ei vaan mä päätin, että se on sun, koska mä en enää... Mä en päätä teille. Totuus vai tehtävä? Tämä on totuus vai tehtävä? Ei. Totuus. Tällä kertaa. Mä otan totuuden. Ai totuus, montako se on rahaa? 0 euroa. No niin. I'm not rich. Ota, laita nyt, se on Levin vuoro. Lähet sun vuorosi. Mulle ei Samuelille. Sä saat koskaan totuus vai tehtävä? Mitä hän vastaa? Totuus. Uskallatko sä ihan oikeesti pudota tonne pusikkoon? Vaiko sä et uskalla? Kyllä uskalla. No todista. Todista, että sä uskallat. Tää on sulle kosto. Valotkin tuli päälle esitykseen. Haluan nyt kuvata. Ja sitä tää ei ollut mikään tehtävä, tää pitää olla totuus! Niin, mutta kun sä todistit. No niin. Lähin sun vuoro. Totuus vai tehtävä? Miksi sä halus se Samuelille? Totuus vai tehtävä? Okay, mä teen uhrautumisen. Tehtävä. Ai. No. Mikä tehtävää? No, mitä? Mä voin sanoa. Kuten nyt? Tipu tonne. Tai kaadu. Tai kaadu. Kaadu tai tipu sinne. No ihan sama. Tipu tonne. Tähän. Tipu mihin tahansa. Tipu. Tai kaadu. Niin. No me etsi sammakoita. Goodbye. Goodbye. Kadu. Kuva itse. Terve. Ai mun käsi vääntyy tässä. Ota. Joo. No niin. Kuva. Totuus vai tehtävä, Leonid? Tehtävää. Mä pidän riskin. Tehtävää. Tehtävä on riskialue. Koet. Ottakaa, meille joku soittaa nyt. Joko? Mä en Ei soittanut. Äiti! Se soitti! Noniin! Arvaatkaa mikä se tehtävä? Samuel. Tehtävä! Ei vaan mä sanon näin sulle. Tehtävä Samuel paiska tätä pyllyyn. Tällä. Ei vaan sä et sano mua tehtävää. Sä sanoit tehtävä. No niin, sä saat paiskaa tätä pyllylle. Ei kovaa. Kovaa. Hei, Ei kovaa. kädet pois. Ei kovaa! No niin. Ole hyvä. Katkes! No niin, Jatka. Samuelin vuoro. Ei vaan Leonid. Totuus vai tehtävää? Totuus. Totuus. Alkaa löydä tänne sua. On päätä näin. Vedä kovaa sitä. Täällä päällä. Vähän. Uskallatko vetää? Rangaistus! Antakaa rangaistus.
Oi! Mä en ala paiskon tuolla mun päätä. Ok, mä... Se ei saa olla puhelimessa. Istu ton päälle. Mut ei silleen, että se painautuu ihan alas. Istu sen päälle. Joo, kyllä. Silleen näin. Ei toi se edes sattunut. Istu. Istu! Istu alemmas. Jätä! Se muutaan... Noniin, kameraa! Meitä päin! Mitäs tää on nyt? Ei vaan tee... No, Tilatkaa kanava! Tilatkaa kanava, pankaa tykkäykset, kommentoikaa kelloa ja päälle tältä erää se olisi. Moikka!